Se on Coach Hatsolo tästä TFV Helsingiltä. Kuvittelepa semmonen tilanne, että sun luokalla olisi ollut yläasteella pari semmoista tyyppiä, jotka käytti kaiken niiden ajan breikkaamisen harjoittelemiseen. Ne meni joka välitunti breikkaamaan, hinkkas liikkeitä lattialla ja vielä kehtas väittää, että joku päivä niistä tulee niin hyviä, että ne kiertää ympäri maailmaa kilpailemassa ja inspiroimassa tuhansia muita breikkareita. Se olisi ollut ihan hullu. Te olisitte varmaan nauranut niin. Mä tiedän, koska mulle naurettiin, kun mä selitin sitä. Sitten ne olisi vielä kehannut kaiken sen lisäksi väittää, että joku päivä on niin hyviä, että ne saa kutsua Suomen tasavallan presidentin linnanjuhliin. Ja hei, viime sunnuntaina mä sain kuulla ihan huikea uutisia. 2 mun hyvää ystävää, Jussi Sirviö ja Annina Tikka, Suomen legendaarisimpia breikkareita, sai kutsun linnanjuhliin. Tää todistaa sen, että meidän ei tarvii enää olla maalareita. Meistä ei tarvii tulla muurareita. Meistä ei tarvii tulla lääkäreitä. Me voidaan olla breikkareita ja silti pärjää tässä maailmassa ja saada arvostusta. Tää on ihan huikea juttu koko Suomen katutanssiskenelle ja kaikille tanssijoille ympäri maailmaa. Tää on ihan hullu. Ja mä haastan sua olee yhtä hullu. Tavoittele sun unelmaa ja ottaa homma haltuun niin, että joku päivä sä saat kutsua linnan juhliin. Onks tää homma hallussa? Vielä kerran onnea Annina Tikalle ja Jussi Sirviölle. Se on Coach Hattunen. Peace!